Karmalin kertomaton elämä. Karmal siis ajatteli, että kuningas olisi unohtanut hänet 2 vuoden poissaolon jälkeen. Eräänä päivänä, kun Karmal tuli kotiinsa, hän näki, että joku mies oli kaivamassa hänen tavaroitaan. Kun Karmal kysyi mieheltä, mitä hän teki kodissaan, mies sanoi, että hän vain etsi kissaansa. Karmal ei kuitenkaan uskonut, vaan lähetti miehen pois. Karmal sanoi, että jos hän vielä näkee miehen täällä, hän kertoo virkavallalle. Karmal kertoi kuitenkin virkavallalle miehen murtautuneen kotiinsa, mutta sai pian tiedon, että mies olikin kuninkaan vakooja. Karmal joutui siis lähtemään Monacosta. Karmal lähti myöhään illalla kohteenaan Barcelona. Karmal oli saapunut Barcelonaan. Oli vuosi 1684. Karmal ei aikonut pysyä Barcelonassa pitkään. Karmalin oltua Barcelonassa vasta muutaman päivän, alkoivat paikalliset luulla hänen olevan Ludwig XIV, aurinkokuninkaan vakooja Ranskasta. Karmal yritti kovasti selitellä, että olisi tullut tänne vain lomalle, mutta häntä ei uskottu. Mitä joutui Karmal tämän jälkeen tekemään?